Mitä? Kihlat. Mutta sähän sanoit, että mulla on oltu vasta 3 vuotta. Hei, me ollaan oltu yhdessä jo 5 vuotta. Ja jos se on sulle niin tärkeetä, niin se on Kimmolle ihan ybertärkeetä. Tosissas. Ole. Sinä ja minä. Oikeesti. Koko tulevaisuus on pelleily, oikeesti. Oikeesti. Mä pääsen naimisiin. Me päästään naimisiin. Niin, totta kai. Ensimmäinen kihlo. Joo, ja juhlapaikka pitää varata. Varataan vaan. Kutsuvieraslistaa. Joo, kyllä. Ilmoituslehteä. No mut hei, joku napakka, mitä lyhyempi, se halvempi. Kihlajaismatka. Mä suosittelen Tallinnia. Äiti. No eihän me nyt sitä sinne. Pitää soittaa äidille. Sä oot tosi upea nainen. No, kiitos. Itsekin vaikutat oikein mukavalta mieheltä. Ja vapaalta. Anteeksi. Hei, saanko mä kysyä yhtä juttua? Joo. Mikä tää teidän kuvio nyt niinku on? Siis sun ja Kimmon ja Ullan. Te niinku asutte yhdessä ja ootteko te sit niinku... Ei se ole totta. Mikä? Ei, 3 kimppaa. 3 kimppa. Mutta jos jotain tapahtuu, niin täällä ollaan. Tai ei siis konkreettisesti täällä välttämättä. Sä oot siis nähnyt tämän paperin? Joo, Terotan on hankkinut, mutta mä nimenomaan kieltäydyin käyttämästä sitä. No tässä tämä nyt kuitenkin on. Joo, mutta mä en ole sitä sulle antanut. Siis väitäksä, että on kaikki Teron tekemisiä? Vitsi, mikä paskapää. Se ei luota yhtään, että mä voisin omilla avullani saavuttaa yhtään mitään. Mä vähän ihmettelinkin, kun mä oon aina pitänyt sua rehellisenä ihmisenä. Mutta tarviiko tää nyt vaikuttaa mihinkään siis mun valintaan? Tai siis mä en olisi... Tää on kuitenkin mukana liitteenä tässä hakemuksessa. Joo, mutta mä olen syytön! Mä oon todella pahoillani. Mutta mä en voi missään tapauksessa virkani puolesta puoltaa sun valintaa rehtoriksi. Missä sä olet? Tuhoamassa mun elämää! En mä tiedä, mitä mä teen. Et ole vahva, Niin mä meen. yön varjoon pakene. Mut seuraasi sun jään, en päästä lähtemään. Viel aamussa rastaa, se haamut karkottaa. Mä haluaisin, että me oltais ystäviä.